kuvia Suomesta, osa 30. Akseli Valmunen kuvasi Lapin turistikohteita ja hämmentyi näkemästään 11.3.2018 kasvava osa koirista on niin sairaita, ettei niiden pitäisi elää. HSN kokoama aineisto kertoo, millaiset sairaudet uhkaavat suosituimpia rotuja 11.3.2018 tilaajille psykoterapeutti Satu Pihla ei saanut mitään aikaan, kunnes yksi oivallus mullisti kaiken. Nyt hän tekee väitöskirjaa harrastusten ohjelmaa kahta tutkintoa ja kertoo, miten kuka tahansa voi kääntää kurssinsa 13.3.2018 tilaajille suomalainen vaikuttaa helposti töykeältä Britanniassa. Syy on suomen kielessä, josta puuttuu kaikkein tärkein sana 10.3.2018 tervettä koirarotua ei ole, mutta toiset ovat paljon sairaampia kuin toiset. Katso 50 suosituimman rodun yleisimmät terveysongelmat 11.3.2018 tilaajille Nuutajärven kartanosta paljastui postikorteilla tapetoitu leikkiloukko. Löytäjä epäilee, että huoneessa on käyty viimeksi 1950-luvulla 11.3.2018 suomalaismiljardöörin 25-vuotiaasta tyttärestä povataan suurta taidevaikuttajaa, kämppä täynnä arvotaidetta. Guggenheim kutsui puheenjohtajaksi 12.3.2018 useita koiria kuollut ja ihmisiä loukkaantunut koirahyökkäyksissä heinolan seudulla koiranomistajia, joiden eläinhoivavietti tulisi suunnata hamstereihin 14.3.2018 elokuvaarvostelu Liian älyllisen tieteisfilmin teatterilevitys peruttiin USA:n ulkopuolelta. Nyt Netflixille ilmestynyt hävitys on parhaita skifi-elokuvia vuosiin 13.3.2018 USA hävittäjän kuvaamalla videolla näkyy nopeasti lentävä tunnistamaton kohde CNN Pentagonilla ehkä laajalti vastaavaa materiaalia 13.3.2018 näytän lisää.